No sitten mennään tähän polvea näihin nivelrikko-ongelmiin. Niin kuin sanoin, niin tämä on iso juttu. Ja tämä haittaa tietenkin suomalaista taloutta, tämä kuormittaa ihan törkeästi meidän sairaanhoitopiirejä ja näin. Ja se, että niin liikuntakyky menee. Kun ihmisellä menee liikuntakyky, niin sä oot vuodepotilas. Jos liikuntakyky menee, sä oot vuodepotilas. Ja silloin lähtee laskemaan, jos te olette viikon makaatte, niin 5% lihaksista katoaa, lihasvoimasta, lihasmassasta katoaa. Ja se on järkyttävää. Sitten kun sä oot 4 viikkoa ollut sieltä, niin sieltä on niin yli 20%, koska se aina 5% niin pienemmäksi menee siitä jäljelle jäävästä osuudesta, niin sieltä on niin 1/5 kokonaan kadonnut. Että siellä ei ole enää voimaa, kohti ei pysty enää menemään edes kyykkyyn, saati ylös. Ja jossain vaiheessa, kun se liikuntakyky, voima laskee, niin ei pysty enää oikein edes harjoittelemaan asioita, kun on jo niin huonossa kunnossa. Ja tämän takia mä sanon tämmöisille riskeille ihmisille, että hei, ylipaino pitää ansaita. Minä pidän mun nivelistä hyvän huolen, mutta minä olen syönyt semmoisia aineita, minä olen laittanut tästä huoltoluukusta semmoisia aineita sisälle, jota mun rustokudon rakastaa, että ne pysyy kunnossa. Se on niin kuin ihan pakko. Nivel ei voi mennä rikki. Jos se menee rikki, niin sitten se menee rikki. Eli auto kun tulee tuossa törmää ja jalka lähtee irti, niin nivel on rikki. Mutta nivel rikkoo se ei ole. Et jos nivel menee rikki, tarkoittaa, että se liikkuva liitos hajoaa. Mutta se voi ruostua, se voi mennä huonoon kuntoon, ne nivelpinnat siellä. Ja sitä sanotaan nivelrikoksi. Nyt teidän pitää niinku alkaa funtsata taas eri lailla. Kyse on 2 luun päällä olevasta kerroksesta, jota sanotaan rustokudoksessa. Ja kun on siellä reisiluun ja vaikka sääriluun pinnoilla, niin ne rustokudokset siellä ottaa toinen toisiinsa. Luut ei kosketa. Jos luut koskettaa toisiaan, morjens. Sit on kivut kauhiat ja ongelma edessä. Ja se menee mokoma, rustokudos antaa myöten, mutta se kasvaa ja antaa myöten ja kasvaa, jos sillä annetaan edellytyksiä. Tämä on jännä juttu, se, jos sillä annetaan edellytyksiä. Ja meidän yksi iso vaiva, yksi iso syy, miksi meillä nivelet menee vähän huonompaa kuntoa, erityisesti välilevyt, on se, että tosi usein sieltä löytyy muun muassa magneettikuvista lausunto, että nikaman väli, eli se välilevy, on normaalin kokoinen, mutta kuiva. Eli me annetaan paikkojen kuivua, me juodaan ihan liian vähän vettä keskimäärin. Kahvit kyllä kelpaa, ne on diureettia, anna laitti kolaa ja muuta diureettia, eli ne niin virtsattaa enemmän kuin mitä tuottaa hyötyä. Niin me ei todellakaan juoda vettä. Onneksi meillä on näissä hoitoproseduureissa semmoisia aineita, mitkä me voidaan sanoa, että laita tämä 1,5 litraan vettä tämä aine ja juot sen sitten päivän aikana. Niin me saadaan ne aineet sekä vesi menemään silloin sinne elimistöön ja sitten alkaa tapahtua hyviä juttuja. Koska nivelkuntoutuksessa vedenjuonti on huikean tärkeä, siis se on huikean tärkeä, se pitää vaan niin kuin todentaa. Ja jos ei sitä tapahdu, niin sitten me joudutaan sanoa, että nyt sitten vettä naamari ämpäri tolkulla. No se on semmoinen 1,5 litraa on aika hyvä juttu, mutta jos ajattelee mun kokoista kaveria, niin kyllä se 2 litraa on lähempää totuutta kuin litra. Koska mitä isompi on, niin sitä isommasti sinne mennään aina niin kuin kiinni. Näissä ravintoasioissa, niin kuin kaloreissa ja muissakin, niin mitä isompi olet, niin tarvit enempi asioita. Ja sen takia tämä, että jossain purkin kyllä lukee, että 1 pilleri, joo, jolle pienelle naiselle, isolle äijälle, sulle se voi riittää, mutta minä syön 2, koska me on niin iso. Ja sen takia ihmiset ei aina saa tarvitsemansa hyötyä, koska ne annosteluohjeet on laitettu kunnossa olevalle keskipainoiselle ihmisille. Naisten kohdassa taitaa olla alle voisiko 50, tai olisiko 60 korvilla suurin piirtein. Keskipaino, ja miehillä vähän enempi sitten, meillä taitaa olla siellä 80. Mutta tämmöinen, kun 112 kiloa, niin on keskipainon yli reilusti. Ja sitten jos hätä on suuri, tilanne on paha, niin ei sinne mennä niin mitään. Isompi on niin tulipalo, niin sen enempi sinne heitetään vettä. Ei se minä sankoruiskuun mennä, kun kaupungin talo palaa. Vaan ei mennä hirveellä tykilti, että se ammutaan kaukaa ja paljon. Niin sama on niistä meidän näissä nivelijutuissa. Ja tuossa on niin tarinaa siitä. No nivelrikko on tietysti inhottava. Jonotusaika on pitkä. Tämä on hyvä juttu meille, jotka kuntoutetaan. Meillä tulee kaveri sanoa, että mulla olisi 0,5 vuoden päästä lonkka tai polvileikkaama. Hyvä, katsotaan, että leikataanko. Me tarkistellaan kaikki ne röntgenkuvat muut, eli kyllähän me niin ollaan armollisia siitä, että ei me lähdetä antaa ravintotehosteita ja muita. Jos me tiedetään, että se nivel on siinä kunnossa, se voi sanoa, että morjens, että se leikataan. Mutta silloin kun näkyy, että siellä on selkeästi rustokudosta jäljellä, jota siis voidaan elvyttää, ja varsinkin ne muut nivelet yritetään pitää kunnossa, koska harvoin ihmisillä, että mulla on 1 nivel vaan kipenä. Siellä on jo vähän selässä ollut tuntuu ja joka paikassa vähän tuntunut, mutta kun sit pidetään niin luonnollisena, että jo tämän ikäisellä
niin kuin on tämmöisiä vaivoja, kun ei ole. Aira Samulin on 29, täytti muuten 24.1.89, niin siinä on Mimmi, joka on niin kuin aika normaalissa kunnossa, sille kohtuun normaalissa. Niin hän menee kyykky ylös. Me pidin viime perjantaina fyssareille koulutus niverikkohoidosta Kotkassa. Ja Pyhtäältä yksi fysioterapeutti nainen sanoi, että hän oli 95-vuotias sotaveteraanihoidossa, joka on nyt edesmennyt. Mutta sanoi, että siinä kaveri lähti suurin piirtein, kun on sanonut laakin, että pam, se lähti vaan. Ei kitun, ei kärsinyt. Ja sitten sanoi, että se oli ihan hirveän hyvässä kunnossa. Niin kun me kerroin kyykkyistä, me sanoin, että tehkää kyykkyä. Koska nyt jos me teen 10 kyykkyä näin, niin me nostan silloin 1,1 tonnia metrin korkeuteen. Kun teen 10 kyykkyä, niin mun elimistö tykkää ihan hirmu hyvää, koska se on aika kova rasitus, että lähtee nostaa niin tonnia metrin korkeuteen. Niin silloin oli joku sanonut armeijan aikaa niistä upseereista, että jo sotamies, 100 kyykkyä, aamulla 100 illalle, pappa veti joka päivä. 95-vuotias. Niin mulla tulee 50 sanoa, että kun en minä enää pääse oikein kyykkyä ja muuta, että mulla on varmaan jotain vikaa. No on varmasti, haloo, ja sitten me koputaan näin ja me tiedä missä vika on, mutta emme sano mitään. Koska oikeasti se ei ole normaali, että ollaan 50 tai 60 jotain nivelrikkoa, ei se ole normaali. Mutta koska se on niin yleistä, niin me pidetään, niin no se on ihan normaali. Ei ole. Vietnamissa 80 miljoonaa ihmistä ei nivelrikkoa. Jengi istui siellä ongel. 70-vuotiaat istu ongel näin. Ne kalasti tälvisteen. Sitten ne otti siinä kaloja, niitä syöttejä ja sitten oli mennyt tietysti 1,5 tuntia, nousi ylös ja lähti menee. Niin kun mä laitan 50 suomalaisia kyykkyyn, niin kohta ne sanoo, että auta ylös, kun ei enää pääse, sattuu, koskee, kolottaa. Ja ei mitään muuta kuin, että me ollaan vaan annettu niiden asioiden mennä joko tietoisesti, mikä on aika harvinaista, mutta yleensä meillä menee tiedostamatta, kun me ei olla funtsittu näitä. Tää on ihan halpaa. No tässä on se salaisuus, eli tommonen kun on se nivelpinta, nätti, sileä, joka niveles on rustokudoksia, joka niveles on rustokudoksia. Ja ne rustokudokset suojelee niitä luun pintoja. Ja toi rustokudos kuluu. Ja silloin tulee ongelmia. Syy minkä takia Suomessa uskotaan, että rustokudosta tai nivelrikko ei voi hoitaa, niin se on ihan väärä uskomus. Se johtuu siitä, että kun siinä nivelrustos hemmetti, kun siinä ei ole hermostoa, se ei tunne kipua, niin te voitte kuluttaa sen ihan loppuun saakka. Ja sitten kun on niin tavallaan jo myöhäistä, niin sitten alkaa tulla kipui, koska ne muut paikat alkaa oireilemaan. Tänne tulee kaikenlaisia lisäluun kasvua, tulehdusta ynnä muuta. Niin kuin tässäkin sanotaan, että tulee lisää luuta ruston viereen ja alle. Se aiheuttaa ongelmia. Mutta se rustokudos ei tunne kipua, vaikka sillä on enää kuin milliälelit ja vaan hypitte. Ja kipu tulee aina jostain muualta kuin siitä niin nivelrustosta. Kun siellä ei ole hermostoa. Ja sitten kun se hajoaa tälleen näin, niin silloin tulee tuolta luuta ja muuta näkyville ja tulee tulehdusta ja se alkaa painaa sinne nivelkapseleihin ja tuntuu vähän turvokseen menee polvikoukkuun. Jos menee koukkuun, niin sattuu joka puolelle niin saamarista. Taakse päälle ja ylleen joka paikkaan. Koska se neste ei mene kasaan, se kudosneste. Se ei mene kasaan, niin se yrittää mennä jonne ja repii paikkoisen rikki, kun yritätte mennä koukkuun, niin ei mene. En ole ikinä saanut puristettu litran maitoa, niin puolikkaaseen litraa millään. Tosin velipoika aina kertoi tarinaa mulle, että nyt on keksitty vesijauhe afrikkalaisille ja sinne tutkimusmatkailijoille, kun menee sinne keskelle Saharaa. Ne ei tarvitse ottaa mitään muuta kuin 5 litraa vettä. Ja sitten ottaa 5 kiloa vesijauhetta. Ja kun laittaa 5 litraa vettä ja 5 kiloa vesijauhetta, niin tulee 6 litraa vettä. Eli veden määrä lisääntyy 1 litraa. Mä ajattelin, tää on hyvä juttu. Mutta tosiaan me tulee ongelmat muualta ja se vesi ei mene kasaan. Neste. Ja se aiheuttaa niitä kipuja sitten, liikuntakipuja ja muita. Ja sitten jos siellä on näin iso reikä, niin tosta voisi sanoa, että tuo on vähän lähes mahdoton kuntouttaja. Tuo löytyy magneettikuvista. Röntgenkuvat voi näyttää ihan paksulta vielä. Siellä on rustokudosta jäljellä. Mutta sitten jos tällainen on, niin kyllä toi nyt lähtisi vielä tuosta korjaantumaan mahdollisesti, että se voisi kasvaakin jopa umpeen. Mutta on aina ikävä, jos hohkaluuta näkyy tai sitä luun pintaa. Se tarkoittaa sitä, että nyt on kulunut niin paljon se rustokudos, että sitä ei ole. Ja se pitäisi herättää henkiä. Jos lihaksen menettää, että lihaksesta tulee sidekudosta, niin kuin kuivaa, niin se ei enää mene henki, kun se lihassolun, se tuma, se kuningas kuolee, niin koko valtakunta romahti. Ja sitten ei enää nosta henkiä. Ihan sama, jos aivoissa kuolee, ne loppuu ne aivosolut, niin niitä ei enää saa niin kuin henkiä, valitettavasti. Mutta aivojen koko voidaan säädellä, eli
Eli me tiedetään ihmisiä, kello on nuoria kavereita, niin saattaa olla vakavia psyykkisiä ongelmia, itsemurhataipumusta muuta. Ja sitten kun otetaan läpileikkaus lantusta, niin siellä on pian rako, eli se aivot ei olekaan ihan niin isot kuin se voisi olla siellä päässä. Sitten ne ruvetaan mättää hyvin esimerkiksi rasvahappoja, omega-rasvahappoja, 3 grammaa päivässä, 4 grammaa, siis rasvahappoja päivässä. Eikä mitään pillereitä 2-3, vaan siis tiedättekö, 10 milliä, 12 millilitraa niin kalaöljyä, missä rasvahappojen määrä on 30%. Niin menee 9 kuukautta, niin se on turvonnut aivot, eli kasvaneet, pullistuneet, mutta sinne ei tule yhtään solua lisää, vaan ne solut vahvistuu. Sama on lihaksissa. Ei meidän lihaksissakaan niiden niin solujen määrä lisännyt, vaan sen laatu paranee, se kasvaa. Ja sama on siellä rustoissa, siellä on elävää solua. Ja sitten jos on tämmöistä näin, niin tämä on jo menetetty peli. Tuossa voi sanoa saman tien, että morjens, että jos se on ihan niin kuin 1000 kaput. Sitten se sahataan, leikataan, laitetaan uusi nivele ja ne toimii yllättävän hyvin. Mutta pelastetaan ne muut nivelet. Tuossa on vähän kuvaa sitten. Eli kaikki tämä musta niin kuin tässä välissä, niin tuossa on reisiluun pää ja sääriluun pää. Toi väli on rustokudosta. Ja yleensä otetaan kuvat seisten, niin ei siellä on rustoa vasten. Ei siellä ole mitään nivelnestettä ja muuta siinä välissä. Siellä on onhan se ihan varmaan joku mikromillin verran. Mitä nämä nyt laakereissakin, kun laitetaan öljyä, niin aina siellä joku ihan ohkainen pinta on. Mutta kaikki toi on rustokudosta. Täällä on myös samaten rustoa toi väli. Ja tonne tulee ongelmia. Toi häipyy kokonaan, tonne häipyy kokonaan, tulee kaikenlaisia vetonokkia. Siitä seurauksena, että kun me ollaan hoidettu huonosti tämä meidän oma ravitsemus, meidän paino, meidän liikunta, kaikki tämmöinen. Jostain ne aina tulee, ne niveljutut. Ja tää on kaikki, tää on hienon näköinen. Tossa on noin valtavasta rustokudosta, erittäin upea polvi. Ja harvoin tuommoista polvessa mitään vikaa on. Kyllä noissakin oireet voi olla. Joskus on oikein hyvänkin näköiset selät ja silti on hiton kipeät ja välillä on sille, että tuntuu, että täällä ei enää välilevyykään missään, niin kaverilla on täysin oireeton selkä. Mutta yleensä nämä kuvat jo korreloi tilannetta. Ja sama juttu, normaali terve nivelväli, eli tuo on rustokudosta ja tätä me elvytetään. Tähän me tarvitaan ravintoa, erityisravinteita sille rustolle. Ja tota ei nyt enää niinku hoideta, se on mennyttä kalua. Ja silloin kun nivelestä puhutaan polvessa ja selässä ja lonkissa, niin kyllähän ne virheasennot meille on tärkeitä. No toi on hyvä merkitys siitä, että kun kello on alkaa nivelkivut joskus, niin yleisin nivelkipu, tai kun se alkaa tulla ihan ensimmäisenä, niin tämmöinen niin kyykkyymeno ja askeltaminen vähän ja portaas varsinkin alasmeno. Eli se jalka, joka on ylemmälle portaalle, se on vähän kipeä. Niin silloin se on lumpion ja reisiluun välissä se vika. Ja kun sitten ei hoideta siinä vaiheessa, saadaan särkylääkkeet. Niin se pahenee ja pahenee, ei poisteta sitä tekijää, että no mikä hemmetti sen on tehnyt, että se on tullut kipeäksi, kun ei se ole normaali. Ei se ole normaali. Siinä vaiheessa särkylääkkeen syöminen on ihan yhtä fiksua kuin se, että teillä syttyisi öljynpaine valo sinne teidän autoon ja alkaisi vilkkuu punasta. Niin se ärsyttää tietenkin kuski, kokan on siellä punainen ja voi kuulua ääni bing, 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 bing. Niin ei mitään, mennään korjaamolle, laittaa musta teippi siihen ja katkaistaan piuhaa, ettei enää soi. Ja jatketaan matkaa, ajetaan autolla. No eihän se mitään, sehän hajoaa se auto. Leikkaa kiinni niin sanotusti. No silleen käy rustollekin, kun syö pelkkiä kipulääkkeitä. Kun pitäisi tehdä niille asioille jotain, mistä se on aiheutunut. Tämä jaetaan jopa 4 asteeseen, että puhutaan aikaisen vaiheen, keskivaiheen ja loppuvaiheen nivelrikosta. Näissä on vielä kiva hoitaa, mutta sitten kun on tuolla ensimmäinen, toinen, 3. asteen nivelrikko, 4. asteen nivelrikko tarkoittaa sitä, että se on sitten puukkoa vaille valmis. Vai ensimmäisen, 2. asteen nivelrikko, kun päästään hoitaa, niin ne hoidetaan takaisin normaaliksi. Se tulee 0-asteiseksi. Ja tuossa on läpileikkaus siitä, miltä se rusto näyttää, kun se laittaa mikroskooppiin. Nyt siellä on tärkeää huomata, että siellä on 2-tyypin kollageenisäikeitä ja nämä on aika tärkeitä. Kuvitelkaa, että rustokudostaa välilevy on kuin kinkkurulla, minä olen aikaisemminkin kertonut. Ja ne säikeet, jotka pitäisi rullaa niin kasassa, on se rullan se verkko. Ja nyt kun verkko on niin se monta kerrosta läpi ja poikki, joka suuntaan menee, se on aika napakka se kinkkurulla. Sen päällä voi hyppiä, mutta kyllä se saa aina siipeensä, kun sen päällä niin hyppii, niin aina se vähän niin menee rikki. Niin nyt jos sinne kinkkurullan sisälle laitettaisiin semmoisia eläviä soluja, ja jos ne kuviteltaisiin, ne semmoisia kuin golfpallon näköisiä, ja laitettaisiin sinne kinkkurullan sisälle, niin joka yö, kun vaan annettaisiin mahdollisuus, niin ne golfpallot korjaisi koko kinkkurullan. Kaikki säikeet, kaikki lihat, kaikki mitä on tirsunut pois päivän aikana, mitä on kulunut. Niin kuin se yöllä korjaa lihaksia ja muitakin. Et jos tänään reenaa kovasti, syö hyvin proteiinia, niin huomenna on vähän vahvempi.
ja ylihuomenna vähän vahvempia, sitä vähän vahvempi. Aina pitää sitten kohtuullisesti rasittaa, että elimistö lähtisi niin korjaamaan niin siihen suuntaan, mihin suuntaan rasittaa. Jos meinaa maratoni juossa, niin se rupeaa, niin kuin, että se tekee vähän laiduttamaan ja se alkaa hoikentaa kaveria, hapenottokykyä lisää näin. Niin tälleen tämä toimii. Niin kakkostyypin kollageensäikeet pitää sitten kasassa. Ja tuossa on glukosamiini ja täällä on hyaluronihapot. Ja sen takia glukosamiinit ja muut toimii rajallisesti, koska se on vain yksi asia. Siellä nivel on ihan täynnä tavaraa. Muun muassa C-vitamiini edesauttaa noiden siteiden syntymistä. Mutta ei sit missään niin kukaan anna lääkettä nimeltä C-vitamiini, kun ei semmoista lääkettä ole kuin C-vitsku. Kaikki tekee sitä. Kukaan ei pysty enää patentoimaan sitä. Eikä D-vitamiini pysty patentoimaan. Sen takia sitä ei suositella oikein missään, kun ei kukaan saa bisnestä siitä. Ei sit voi tehdä miljardiluokan bisnestä jostain C-vitskusta, vaikka se on elintärkeä aine. Niin sit vähätellään. Ei, kato, kyllä se perusruokavalio riittää, kaveri vetää pelkkää pizzaa. Suomen suosituin ruoka on edelleen se jauhelihapizza räiskälle, mitä nämä nuoret vetää. Sieltä on tulossa mielenkiintoinen sukupolvi oikeasti, kun ne pääsee aikuisikään, niin en tiedä, onko sitten mielenterveystoimistot täynnä väkeä vai sairaalan sydäntautiosasto vai leikkauspöydät ortopedisellä puolella. Jotain sieltä tulee kyllä semmoista, ja mullistuu kyllä sote kokonaan. Näin. Ja sitten kun niitä on tulehdussärkylääkkeellä hoidettu, ja vähän vatsavaivoja tulee noista, tämä ei ole huono juttu, mutta ei voi hoitaa, kun ei ne paranna. Tässä on tämä juttu, kun nämä hemmetin lääkkeet ei paranna mitään. Nämä ei paranna sen rustokudoksen määrää, nämä poistaa yhden tärkeän ongelman. Nämä poistaa kuntoutumisen kannalta tärkeän ongelman, varsinkin tulehduskipulääkkeet, ei Panadoli. Panadoli on täysin väärä lääke, kun lähdetään hoitamaan niveltä kuntoon, koska me tarvitaan silloin tulehdusblokkarit, kun siellä on ihan hirveä tulehdus päällä. Niin sitten me yritetään antaa fiksuja aineita sinne rustokudokselle, voi, ottaspa nyt rustokudos vastaa tavaraa. Me tarvitaan tulehdusblokkareita, jotka estää sen, että sinne ei tule enää lisää tulehdusta, ja entinenkin poistuu, että ne nesteet häipyy ja tulee kunnollisiksi, koska sinne rustokudokselle ei ole verenkiertoa. Siinä on toinen ongelma. Sinne ei mene verenkierron mukana aineet niin kuin kaikkialle muualle. Nyt kun me menen kyykkyyn, niin mun polvi saattaa olla niin kuin toi reisiluu ja sääriluun välinen nivel, niin tuommoinen 3 milliä paksu tai 2 milliä paksu. Se meni kasaan. Nyt mä nousin ylös, niin se paksuni 6 milliä tai 7 milliä. Ja menen kyykkyyn, se menee 2-3 milliä, 6-7 milliä. Ja tälleen sinne tulee pumppuja. Nyt kun se kudosneste, se nivelneste, siellä onkin niitä hyviä aineita. Ne hyvät aineet imeytyy ees takaisin ja se alkaa sen rusto ottaa itsensä vähän niin kuin ihan kuin lihakset proteiiniin, niin niitä ravintoaineita, ja se alkaa tietenkin vahvistua. Ja tämän takia kuitenkin, vaikka rustokudosvaivat, nämä niverikkovaivat, niin vähän vaikeuttaa liikkumista, niin me tarvitaan aina liikunta mukaan siihen kuntoutumiseen. Vaikka me laitettaisiin siitä nenän alta olevasta huoltoluukusta noita artrokuuta, serakin ja tämmöisiä, jotka edesauttaa sitä, että elimistöllä olisi kyky edes korjata. Niin jos heittää selälleen vaan tonne sohvalle, niin ne nivelet ei saa liikettä, niiden pitää mennä ja olla liikkeessä. Mutta sitten me otetaan usein kuntopyörät tai vesijuoksu, tämmöiset, mitkä kuormittaa vähempi. Et joskus oma paino on liikaa. Ne pitäisi saada paljon liikettä, mutta vähän kuormaa, vähän semmoista kuluttavaa kuormaa. Ja nyt tuommoinen terve nivel, siis tuolla on niitä golfpalloja, noi kaikki kun kuolee, niin se rusto hajoaa. Ja sitten tuossa vaiheessa ei enää mitään tehdä, kun niveristö on jo hävin nivelpinnolta, se on mahdoton. Ja nyt tässä, kun on se hoitosuositus ollut 2007 tullut, niin tämä meidän käypähoitosuositus itse asiassa paljasti tämän jutun, mitä minä nyt olen kertomassa teille. Eli tässä sanotaan ihan suoraan, että nivelrikossa, niin kuin välilevyvaivoissakin, niin siellä rustossa, välilevyssä, siellä nivelten välissä oleva rustokudos, niin se nivelrusto ja soluväliaine, eli se kinkku alkaakin kulua enempi kuin mitä sitä pystytään yöaikana rakentamaan. Taas se kuluu enempi kuin mitä pystytään rakentamaan. No ei mun liikunta ole lisääntynyt, eihän me kuluta enempää. Painokin pysyn samana viimeistä 16 vuotta. Niin ei mun elämässä ole tapahtunut mitään muuta kuin yleensä, että ne aineet, joilla mun elimistö yrittää korjata yöllä sen päivän rastuksen vähenee, niin silloin se korjaantuminen heikkenee koko ajan. Ja se tuhoutuminen pysyy ihan samanlaisena. Tietenkin jos tulee painoa lisää, se on ongelmia. Jos tulee jotain virheasentoja, tekee huonosti töitä näin, niin totta kai, jos joku muuttuu. Mutta yleensä se mikä muuttuu on se, että se ravinto yksipuolistuu ja heikkenee iän myötä. Ja me ei syödä enää niin paljon, koska me ei enää kuluteta niin paljon.
Meikäläinen, että me pidän tämän painon yllä, tämän 112 kiloa. Mun pitää varmaan syödä 3500 kaloria päivässä, 4000. Niin siellä sattuu olemaan muutama hyväkin ainesosa, niin kuin meikäläinen mättää menee tiettästä. Et kyllähän kebabissa me salatitkin syön, ei siinä mitään, mutta me syön 2 annosta. Niin tulee 2 annosta salaattia. Joku toinen syö vain 1 annoksen salaattia. Niin se tulee nyt hyviäkin aineet. Eihän tässä ole mitään etua, mitään ideaa, mitään järkeä pitää tämmöistä painoa, mutta kun elämäntapamuutokset on vaan niin pirun vaikeita, niin sen takia me käytän ravintotehosteita, että me pystyn tekemään näitä kyykkyjä, kuperkeikkoja ja kärrinpyöriä ja kaikkea, että mun toimii nivelet, selkä, kaikki tämmöistä. Me täytän ihan kohta 56 ja kyllä me meinaan vielä sitten 95-vuotiaana samassa kunnossa kuin tämä meidän veteraanipappa sieltä Pyhtäältä. Niin nyt se hajoaa sitten se rustopinta rikkoontuu ja sitten sinne tulee tulehdus. Ja tämä on se, joka aiheuttaa ne kivut. Ja tämän takia se tulehdus pitää saada pois. Ja sen takia, kun te syötte jotain nivelainetta, glukosamiin, niin morjens. Mikä sen tulehduksen hoitaa? No ei mikään. No ei vaan toimi. Ei, no me saan sitten Panadoli, niin kun se ei poista tulehdusta. No mitäs mun pitäisi tehdä? No tulehduskipulääkkeet, no menee pakki sekaisin. No näin niinpä. Otetaan sitten uutetta. Käytetään asetyyli-bosvelliinihappoa, eikä asetyyli-salisyylihappoa. No mitä se asetyyli-bosvelliinihappoa? No hirveä tulehdusblokkari. No mistä sit saa? No ihan vaikka tuolta. Mistä hyvänsä semmoisesta tuotteesta, missä on asetyyli-bosvelliinihappoa. No mitä se tekee? Tappaa tulehduksen. No mistä sitä happoa tehdään? No katos, sit saadaan vain ja ainoastaan tällä hetkellä Boswellia serrata nimisen kasvin uutteesta. Koska kukaan ei ole pysty vielä syntetisoimaan. Lääketehtaat etsii hurjaa kyytiä sitä keinoa, sitä reittiä, millä se saa syntetisoimaan, etsii sitä kaavaa. Mutta se tehdään kasviuutteesta, sen takia se maksaa vähän enempi, sitten ei pysty patentoimaan ja sitten ei hirveästi suositella Suomessa, koska se ei ole meidän farmakafennikas. Jos se olisi siellä, niin sitten käytettäisiin. Ja heti kun boswelliinihappoa joku pystyy syntetisoimaan, sitten tulee saman tien lääke. Se on nimittäin tehokkaampi kuin asetyyli-salisyylihappo niin kuin aineena tappaa tulehduksia. Se ottaa vähän niin kuin paremmin vielä sitä tulehdusprosessia pois. Lääkärit ja muut terveydenhuollon ihmiset tietää, että jos sanotaan, että normaalit tulehduslääkkeet tappaa prostaglandiinit, niin asetyyli-boswelliinihappo tappaa tämmöiset tulehdussytokiinit, eli niin ikään kuin viestin vie, että kun ne tapetaan, niin ei ole mitään, kun ei siellä tapahdu mitään. Eli ikään kuin upseeristo ammuttaisi, niin sotilaatkaan ei tee mitään enää. Siis pahaa. Kyllähän puolustuksessa aina pitää sotilaat olla. Näin, sitten tulee ongelmia. Ja sama on reumas. Ja sen tulehduksen voi aiheuttaa mikä hyvänsä. Voi olla safkakin, joka aiheuttaisi tulehdusta. Mutta usein se on se, että meillä se korjaantuminen ei niinku riitä. Se menee koko ajan ohuemmaksi. Se alkaa lähestyä se luun pinta, niin siellä ne alkaa reagoitua ne muut paikat. Eli kun se kuluu. Mutta joskus se voi olla tämmöinen kemikaali, joka on siinä ruuassa. Ja kyllä me niitä blokataan pois. Seralkin. Nyt tullaan siihen. Tuossa on tuotteita. Seralkin on tulehdusblokkari. Eli se asetyyli-boswelliinihappo. Siinä on yhdessä kapselissa 160 milligrammaa, joka on pirun tärkeä. Ja nyt kun te menette tilaamaan sit nettikaupasta jotain, sitten tilaatte Vitaeproota tai muuta, niin kattokaa nyt juman kekkimat, paljon siellä on sit kamaa, mistä teidän pitäisi maksaa. Koska jengi ostaa ihan törkeästi tuolta noin kaikenlaisia aineita, mitkä ei oikeasti auta, niin tipan hörskää, ei mitään. Sitten niin kuin voi sanoa, että joo, että kyllä musta tuntuu vähän parempi. Joo, niin oli. Miekin näytän ihan hoikalta. Varmaan minä olen alle 100 kiloinen ja katselen peilistä, puhun puuta heinää, mutta kun menen puntariin, niin se ei valehtele. Eli siellä on hiton pieniä määriä hyviä aineita. Ja ne ei vaan riitä aiheuttaa minkäänlaista fysiologista niin kuin muutosta. Varsinkaan mun kokoinen äijä, jos ottaa saman määrän kuin joku pienempi, että se 52 kilon sihteerikkö, niin syö sen saman määrän. Niin ei vaan tuu riittävästä aineet. Niin sen takia usein nämä postimyyntijutut ja muut, niin ne myydään teille, perustellaan hienosti. Sitten siellä on muutama filmitähti tai joku soutaja siellä niin mainostamassa sitä. Ja itse varmaankaan käytä sit valmistetta, koska tietää, että tästä ei ole mihinkään. Ja tämä niin surettaa teitä. Ja kuinka moni vetää jotain synteettisiä multitapsia ja muita, niin ihan voi vetää niitä rauhassa. Mutta ei sitten kannata ihmetellä, kun ei ole muutoksia. Ihan oikeasti. On niin turha ihmetellä, kun ei tapahdu muutoksia. Ja jos tapahtuu muutoksia, niin se on ihan sama kuin pitäisi käpy taskussa. Sitten se on niin sanottu placebo, että tuntuu hyvältä omasta mielestään. Mutta kun me laitetaan jengi mittauksia, me tehdään hivenaanimittauksia ja muita, niin ihmetellään, että no on tullut perokkaa syöty niin kuin pari vuotta. Mutta nämä mittarit, hivenaanimittarit näyttää, että no ei ole mitään tapahtunut. Ja minusta ainakin tuntuu hyvältä, kiva, että sinusta tuntuu, mutta labrat vaan näyttää. Minustakin tuntuu, että me on sikalaiha. Ja vielä komea sille ihan oikeasti niin kuin tälleen. Herra jesta sentään. No anyway.
Tässä on toinen aine, tässä on serraentsyymi, joka sulattaa nivelhiekkaa, että kun tulee niitä rutinoita niveliin, ne pitää saada pois sieltä. Ja se on teidän elimistön tekemää fibriinikudosta, ja sen sulattaa toi serrapeptaasientsyymi. Ja tässä on yhdistelmävalmiste, joka toimii ihan älyttömän hyvin. 2 päivässä, normaalisti 2-3 kuukautta, vaikka se lukee 1 päivä. Sen jälkeen tiputtaa yhteen vielä seuraavan 3 kuukautta, kun lähdetään niveliä kuntouttaa, koska ne tulehdukset pitää saada pois ja ne nivelhiekat, jotka aiheuttaa lisää tulehdusta pois, jotta sinne voisi laittaa tämmöisen nivelrikkovalmisteen, joka oikeasti hoitaa sitä. Ja tässä on nyt sitten 2-tyypin kollageeni ihan törkeästi. Eli tämä on se aine, jolla ne korjataan tällä hetkellä. Siellä on C-vitamiinit ynnä muut. Me tiedetään, meidän klinikalla mulla on röntgenkuvia, ihmisten tarinoita vaikka kuinka paljon. Me tiedetään. Ja nämä on ihan siis aineita, joita voi netistä mennä katsomaan. Sartrokuussa on 2-tyypin kollageenia huikeasti. Netissä myydään Finiter Forte-ainetta, siinä on 2 milligrammaa yhdessä kapselissa. Pitää syödä 4 kapselia päivässä, eli saadaan 8 milligrammaa, tuossa on 100. Ja tämä on Biocell-yhtiö, jenkkifirma, joka on patentoinut valmistusmenetelmän. Ja tuo tehdään kananrustosta uuttamalla. Tehdään semmoinen uutos niin kuin Vinkristiini. Se on vaan vähän kallis se uutos, mutta toimii. Ei tässä ole mitään niin kuin salaista sinänsä, mutta nämä vaan pitää tietää. Tuolla on 4000 ainakin lisäravinnetta myytävänä tällä hetkellä Suomessa. Niin pitää tietää, mitkä toimii hyvin, mitkä ei toimi ollenkaan. Ei me voida antaa semmoista suositusta ihmisille, jotka haluaa tulla kuntoon, niin semmoisia valmisteita, jotka ei toimi. Nämä tiedetään kaikki. Mie vien pikkasen tästä ekasta jaksosta aikaa, koska me on rakentanut sille, että se loppujakso ei kestä kovin kauan, niin ihan pian kärsivällisyys. Niin sitten nämä, just tuolla lonkas on nivelrako ja tuolla ei, niin tää on niinku leikkaus vaille. Ja sitten on tämmöisiä kalibrointipalloja, tossakin on 25 mm, niin pystytään laskemaan siitä, riippumatta missä suhteessa se kuva on, että onko se iso vai pieni, niin aina tuo kalibrointipallo, kun verrataan, onko siellä kuinka paljon rustokudosta jäljellä, lähdetäänkö sille tekemään mitä vaikka sille lähdetään. Ja tietysti kaikki liikuntalöydökset, kliiniset löydökset, niin nekin kertoo. Ja siellä on vielä vähän rustokudosta, mutta ei enää kovin paljon tuolla noin. Siellä on vähän epämuodollinen tai erilainen toi niveli. Tuolla on vielä, eli tuolla on niin jälleen noit voisi lähteä tekemään. Tässä on niin liian matala, ei lähdetä tekemään mitään. Tuossa on normaali, ja vaikka tuo olisi vähän laskenut iän myötä ja laskisi edelleen, niin me pysäytetään se rustokudoksen heikkeneminen. Ja se on ihan ravinto-opillista liikunnan avulla. Nivelvaivat hoidetaan aina liikunnan avulla. Siellä on jo tommosia vähän irtokappaleita, kenties kun on ollut jääkiekko maalivahti, kun näyttää olevan mies, henkilö. Niin mutta rustokudosta on vielä jälleen, mutta siinä on tullut jo vähän tuonne pohjaan huonoja muutoksia kyllä. Sitten nämä länkisääret, pihtipolvet. Tämä on siis länkisääri, porsas puuttuu välistä. Niin silloin siellä on sisäsyrjä on ihan kiinni ja ulkosyrjä vaikka kuin hemmetti leveä, kun ne puikot on väärässä asennossa. Tälleen näin. Niin silloin tuonne sisäsyrjään tulee hirveä paine, kauhea puristus. Ja nämä tarvitsee jo erikoisjuttua vähän. Siellä on ihan oikeasti pidettävä huolta nivelestä. Silloin sitten serakiin ja artrokuita suodaan niin kuin kaiken aikaa, että tämä puristus olisi mahdollisimman vähän vahingoittava. Ja joskus niin tehdään niin, että vetää luu poikki ja laittaa kiila, että saadaan se nivel pelastettua. Koska toinen vaihtoehto, että molempia polvia tulee sitten niin kuin nivelet, keinonivelet. Joskus jollain pohjallisilla voidaan auttaa. Mä otan tämän suoliston lyhyesti nyt, koska tämä vaikuttaa. Jos te syötte huonoa ruokaa, tästä nenän alta olevasta huoltoluukusta laitatte semmoista kamaa, joka ei palkitse rustoja, niin ei rustot parane. Jos te syötte hyvää ruokaa, se menee hapottomaan vatsaa, se ei sula, suolisto ei tee mitään, se ei saa irti tavaraa. Sokerit kyllä lähtee. Valkoinen sokeri imeytyy suurin piirtein, kun sen purkissa niin näkee, niin tulee jo 2 kiloa lisää. Mulla on ainakin sellainen juttu, kun me kävelen herkkukaupan ohi, niin 0,5 kiloa tuli kuin haistovaa. Sokerit imeytyy heti, ne ei tarvitse niin suurin piirtein mitään. Ne lähtee, mutta kaikki muu tarvitsee ruoan sulatusta. Ja se on se happo, joka sulattaa, ne entsyymit pilkkoo sen. Ja me laitetaan virtaa tänne ihmiselle. Se Enaxium-valmiste, mikä täältä löytyy, siinä on suolahappoa 150 milligrammaa ja siinä on 9 eri entsyymiä. Enaxiumi, hiton vahva, siinä on aika uure. Se pitää ottaa juuri ennen ruokaa, että se tipahtaa sinne ruoan alle ja alkaa sieltä sulattamaan ja pilkkomaan. Ne, kello on närästystä, purputusta, syö jotain pizzaa, jotain ruokaa, saa ottaa niin semmoista turvotusta, pieretystä, mitä hyvänsä, niin Enaxiumi, erittäin hyvä. 1 tai 2 päivässä, tai sanotaan 1-2, 1-2 kertaa päivässä. Eli mun koko näin, jos mä syön ison aterian, nyt joulun aikaa, niin mä otin 2 Enaxiumia ennen jouluruokaa, tämmöistä laatikoita ja muita, koska oli hito hyvä olo sen jälkeen, ei tullut ihan ähkyä, vaikka tuli syötyä vähän reilummin. Ja mun lähti muun muassa, oli pizzan jälkeen, mitä ei ole saanut syödä, mutta niin kuin näkyy, niin jätkälle maistuu
tuommoinen roskaruokakin, niin aikaisemmin turvotti. Ja oli ihan kun se maha oli vielä isompi. Niin enaksymin jälkeen se lähti pois. Me oli varmaan joku 20 nappia sit syönyt. Niin sit suolahappoa tuli tarpeeksi sinne. Näin. Tämä asetyyli boswellinihappo tekee kaikenlaisia ihan juttuja, mikä olisi enaksymissa. Poistaa tulehdusta ja sitten siinä oli serraentsyymi, joka hajottaa niitä nivelhiiriä. Tämmöinen on yhdistelmävalmiste. Niissä pitää olla riittävästi potkua. Sen verran, jos on kohonnut verenpaine ja käyttää Seralkin, niin on kohonnut verenpaine ja siihen on lääkitys. Niin siinä voi mennä joku 5-6 viikkoa, kun verenpaineet alkaa laskea, niin silloin tämä Seralkin on syövyttänyt sieltä verisuonistosta suntteja puhtaaksi. Ja kun verisuonisto niin kuin paranee, niin silloin verenpainelääke on turhaa. Ja mielellään lääkärit ottaa pois, kun se pystyy toteamaan, että verenpaineet on pysyvästi tippunut alas. Et se on yksi sellainen käytön kriteerit, jos jonkun ajan kuluttuu, kun käyttää Seralkia, niin pari päivässä menee kuukausi, 2 tai 3 ja alkaa huippaa ja on verenpaineen lääke, niin todennäköisesti se lääke on turha. Eli se pitää mitata. Ja tämä oli tärkeä se, että se vesi, me niin kuin nyt korostan vielä sen, että on lopussa näytetään vielä vettä. Tämä ei onnistu muuten. Liikuntavesi, Seralkini, Artrokuu ja sitten avataan ne hiussuonet, käytetään prokuudeita, nostetaan immuniteettiin. No siinä on 3 ainetta. Näitä me käytetään. 4. aine on sitten, jos on ihan sikapaha tilanne, niin me käytetään näitä organisirikki, eli MSM, metyylisulfametaani, jotain vastaan. Ja täällä on vettä näin paljon, välilevys vielä vähän enemmän. Siis salaisuus on siinä, että laitetaan sinne semmoisia aineita, jotka imee vettä ja juodaan vettä, ja se on siinä. Kyllä se turpoo. Se turpoo sieltä. Tässä on mitä me tehdään. Tää on lyhyt tämmönen juttu. Eli aina lääkitys. Ja tässä on oireen mukainen ja tarpeen mukainen lääkitys. Niin kuin huomaatte, tarpeen mukainen, ei oireen mukainen pelkästään. Sitten vahvat antiinflammatorit, ne rasvahapot, Seralkini 2-4 päivässä, aineenvaihduntakuntoon, hiussuonen avaajat, Artrokuuta, MSM ja kaikki virheasennot pois. Ja sitoutuminen 3-12 kuukautta, että ne homma toimii. Nämä tulee nimittäin vuosikymmeniin nämä vaivat. Ne ei ne lähde ihan päivässä eikä 2. Seralkin aiheuttaa usein sen, että kivut lähtee pois melkein heti. Mutta se nivel ei ole kunnossa, ei lähimainkaan. Te syötte Artrokuuta puoli vuotta, vuoden, 1,5 vuotta, että se vahvistuu nivelrusto. Ja sitten kun te haluatte taas sen menevän huonoon kuntoon, niin jättäkää se Artrokuu pois. Mutta jos te muutatte ruokavalioita, että alatte tekemään niitä kalakeittoja, kanakeittoja, niitä lihakeittoja, että keitätte niitä potkia ja muita, kokonaista kanaa, missä on ne rustot, selkärangat kalasta siellä keitos monta tuntia, niin silloin te teette uutoksen, eli te otatte sieltä ruston siitä luun pinnalta ja siirrätte sen siihen liemeen. Ja sitten syötte sitä. Mutta jos ette tee sitä, että käytätte niitä lihaliemikuutioita, kalaliemikuutioita, niin Artrokuu on ainoa, millä te pystytte pysyä kunnossa.